Morjesta. Aika paljon näkee sitä läppää, että mitä kaikkea kauheeta ja kamalaa Intissä on. Mä ajattelin tällä videolla listata 5 hyvää asiaa Intistä. Mut aluks, grattis Sverige! Ja kyllä ratkeaa! Ruotsi ottaa historiansa 11. maailmanmestaruuden! Onneksi olkoon Ruotsi. Te olitte parhaita. Ei siitä nyt oo sanomista kellään. Niin se meni tänä vuonna. Ensi vuonna sit uusiksi. Mut sit siihen listaan niistä hyvistä asioista Intissä. Huomio! Katse oikeaan! Päin! Katse videoon! Päin! Ja ekana tulee ehdottomasti mieleen kaverit. Mä menin kesällä 98, eli 2/98, Santahaminaan ensimmäiseen jääkärikomppaniaan. Ja kyllä mua b***tti. Futiksen MM-kisat oli just parhaimmillaan. Mulla oli oma elämä, tyttöystävä. Ja sit ei muuta kuin armeijan harmaisiin. Just tämmönen helteinen päivä silloinkin. No, mun suunnitelma oli se, että mä vedän sen läpi puolessa vuodessa. Silloin oli just muuttunut tää 240-180 vuorokauteen. Se oli itsestään selvää, että mahdollisimman nopeasti pois sieltä ja takaisin oman elämän pariin. Jostain syystä ne kuitenkin halusivat mut sinne aliupseerikouluun, ja ennen kuin mä huomasinkaan, niin olin antanut suostumukseni. Eli 1,5 vuotta lisää. 1,5 vuotta pois mun omasta elämästä aikaa. Mä muistan, mä olin yllättävän hajalla silloin, mutta silloin tuli tupakaveri Lindfors, joka sanoi, että Aki, kyllä me selvitään tästä. Vedetään samalla lailla huumorilla kuin tähänkin asti, siitä tulee hauskaa. Ja arvaa mitä, siitä muuten tuli hauskaa. Eli ehdottomasti kaverit on hieno asia armeijassa. Ja se mikä on myös hienoa, niin se kaveruus säilyy. Vielä 20 vuoden päästäkin, kun näkee vanhoja inttikavereita, niin samat läpät, samat muistot. Joku semmonen jännä sanaton yhteys siinä on. No seuraava asia. Illat. Okei, tääkin oikeastaan kyllä liittyy kavereihin, mut kun se palveluspäivä oli ohi, niin sit se fiilis. Vähän sodemunkkia naamaria, välillä biljardia, välillä pleikkaria, tai sit ihan vaan tuvan sängyllä jauhettiin jätkien kanssa niitä näitä. No mutta sellaisia läppiä, että niitä ei voi tänä päivänä tässä kertoa. Mut siis se semmonen yhteisöllisyys, rentous, kun ei oo enää sitä päivän palvelusta siinä päällä. Ne oli ihan hemmetin hienoja hetkiä. Mä muistan loppuvaiheessa, ei enää oikeastaan edes halunnut lähteä kasarmin porteista ulos. Mieluummin jätkien kanssa länkytti siellä omia juttuja ja tehtiin omia asioita. Ne oli hienoja iltoja. Seuraavana hienona asiana, leiriltä paluut. Nythän on näin, että en ole edelleenkään enkä ollut silloinkaan mikään metsäöiden ystävä. Mä olin siellä skutassa ihan hemmetisti. Esimerkiksi mä kävin 2 loppusotaa. Ensimmäinen oman saapumiserän kanssa Niinisalossa koko ajan mittarissa plus 25 astetta. Ja toinen kerta, missäs muualla? Niinisalossa. Mittarissa koko ajan miinus 25 astetta. Sitten me oltiin Syndalenissa siellä jossain Hanko-Tammisaari. Tuulinen paikka, aina tuuli ihan hemmetisti. Välillä oltiin Vuosaaressa, Helsinki-Vantaan lentokentällä. Mä oon siis asutuskeskustaistelija, sen takia oltiin aika paljon myös pääkaupunkiseudulla. Ja se Vuosaari oli raju, mä muistan, kun siellä sitten armeijakamat päällä jossain passissa seisoi ja näki, kuinka siellä ihmiset kattelee jotain salkkareita telkkarista ja TV-ruudut välkkyy. Ihmiset on onnellisia perheen kesken ja siis meikäläinen palelee siellä jossain. Ne oli rajuja. Mut sitten, kun sieltä leiriltä palas, joka ikinen kerta oli voittajafiilis. Ja jännä homma, alkoi arvostaa aika pieniäkin asioita elämässä. Esimerkiksi vessanpönttö, lämmin tupa. Yhtäkkiä se, mikä olikin joskus välillä vähän ahdistavaa siellä, olikin tosi jees. Siinä oli hyvä olla. Taas oli yksi leiri takana. No sitten neljäntenä, ehdottomasti inttibiisit. Jokaisella saapumiserällä takuulla on omat inttibiisit. Silloin kun mä olin, niin legendaarinen kotiutumisbiisi oli tämä Klamydian kappale. Mä lähden himaan, mä lähden himaan. Vitsi, miten hyvä fiilis tulee vieläkin tosta biisistä. Sitten iltavapailla tämä kappale. Sä oot sellainen, kaikki tietää sen. Ja koska olimme Santahaminan saarella ja Dingo oli jälleen tehnyt paluun, varsinkin silloin Intin ihan loppuviikkoina tai ehkä vikana kuukautena. Tää kappale soi tuvassa ihan hemmetisti. Se on muuten jännä juttu. Vieläkin kun näitä biisejä kuulee, niin välittömästi palaa noihin samoihin fiiliksiin. Intti-biisit.
Sitten viidentenä, tää voi nyt kuulostaa, jos sä oot just menossa armeijaan tai mahdollisesti oot parhaillaan siellä lintissä, niin tässä kohtaa vähän silleen, että mitä toi ukko horisee. Mut usko mua, näin se on. Oppi. Se, mitä sieltä oikeasti sitten jäi puseroon. Esimerkiksi mulla toi johtamiskoulutus. Siitä on oikeasti ollut mulle apua. Mä olin ensimmäistä kertaa esimiestehtävissä yhdellä radiokanavalla jo 23-vuotiaana. Se oli semmonen kuukauden tuurauspätkä, kun esimies oli lomalla. Jostain syystä en tiedä miksi. Mulle annettiin sitten se vastuu kuukaudeksi pyörittää sitä päivittäistä tekemistä. Mä muistan silloin ajatelleeni, että onneksi on jotain johtamiskoulutusta takana. Siitä oli silloin apua. Toinen hyvin tärkeä asia, mikä liittyy tähän oppiin, on itsensä huoltaminen. Hei, siellä intissä, sulla on se pitkä leiripäivä takana, sukat on märkänä, käyt maaten teltassa. Jos et sä taju ite laittaa niitä omia sukkia sinne kuivumaan, niin se on se legendaarinen henkilökohtainen voi voi. Ja kun tälleen se menee vähän niin kuin tässä arkielämässä noin muutenkin. Jos sun työtarvikkeet ei ole kunnossa, sä et ole syönyt hyvin, sä et ole levännyt hyvin, niin ei sit duunin tekemisestäkään oikein mitään tule. Eli ehdottomasti tää on myös tärkeä oppi ollut meikäläiselle. Itsensä huoltaminen. Ja sit kolmantena asiana tähän oppiin, opit toimimaan erilaisissa ryhmissä erilaisten ihmisten kanssa. Intin tupa. Teidät heitetään sinne aakkosjärjestyksessä. Kavereita tulee sieltä ja täältä. Niillä on ehkä ihan erilaiset arvot. Ne ajattelee eri lailla. Niillä on eri koulutustausta. Oikeastaan niihin se on yhteiskunnassa muutenkin. Vaikka työelämässä. Ethän sä voi valita välttämättä sun työkavereita. Sä oot jossain tiimissä, jossain työyhteisössä. Sun pitää pystyä toimimaan niiden kanssa ihan just niin kuin armeijassakin. Okei, näitä olisi voinut listata vaikka kuinka paljon, ehkä sitten joku toinen kerta lisää. Mut yksi inttimuisto on vielä pakko kertoa. Tää on todella ikävä tarina. Mä olin just saanut alikessun natsat ja olin päivystysvuorossa. Niin kuin sä ehkä tiedät, päivystäjä istuu siinä, kun tullaan komppanian ovesta sisään ja se vähän niin kuin huolehtii, miten se päivittäiset rutiinit menee ja vähän vartioikin siinä, että mitä tahansa liikennettä ei tapahdu. No sit oli uudet alokkaat ja siellä oli yksi semmonen näin jälkeenpäin todella ahdistunut alokas. Mähän en sitä sillä hetkellä tiennyt, eikä varmaan ihan oikein kapiaisetkaan tienneet, että kuinka vakavasta kuviosta on kysymys. Ja se oli niin ahdistunut, että kun mä istun siinä päivystysvuorossa siinä päivystäjän tiskillä, mä muistan sen vieläkin, yhtäkkiä jengi juoksee alakertaa, se ja se on hypännyt ikkunasta alas toisesta kerroksesta. No sit siinä niinku nuori poika, että mitäs nyt tapahtuu, äkkiä pitää mennä sinne ulos katsomaan. Toden totta, hurja näky vastassa. Siellä on ukko hypännyt kakkoskerroksen ikkunasta alas. Sit äkkiä pitää miettiä, että miten tää homma nyt hoidetaan. Siihen tuli jo nopeasti kantahenkilökuntaa paikalle, se kaveri sai apua. Mä en tänä päivänäkään tiedä, että mitä sille sitten lopulta kävi, mutta mulla on semmonen käsitys, että ei siinä henki lähtenyt. Toivottavasti ei käynyt mitään muuta vakavaa, koska kyllä se aika hurjalta näytti. Kaikkea voi sattua, mutta tämän tarinan opetus on se, että jos sulla siellä intin tuvassa on se joku vähän hiljaisempi, syrjäytyneempi kaveri, joka ei niinku kauhean luontevasti välttämättä pääse hommiin mukaan, niin yritä ainakin vähän heittää sille jotain juttua, saada se viihtymään paremmin. Okei, ton kyseisen tyypin ei olisi varmasti ikinä pitänyt edes armeijaan asti joutua. Se olisi pitänyt varmasti jonkun ammattilaisen nähdä jo aiemmin, että ei tule menemään hyvin. Ja varmaan se olisi sieltä päässytkin joidenkin päivien päästä ulos, mutta nyt vaan se paine siellä hänen oman päänsä sisällä kävi niin kovaksi, että se päätyi tällaiseen ratkaisuun. Eli yritä pitää frendeistä huolta, niistä kaikista tupakavereista, vaikka ne olisi erilaisia. Välttämättä tässä tapauksessa sekään ei olisi auttanut, mutta aina kantsii yrittää. Pitää kaverista huolta. Nyt kun tässä vauhtiin pääsi, niin pitää kyllä ehdottomasti tehdä vielä toinenkin inttivideo joskus näistä inttimuistoista, nimenomaan niistä positiivisista muistoista, koska niitä on paljon. Oli kaikenlaista häröilyä sääntöjen rajamailla, se yksi ilta siellä upseerikerholla, sit se kyykkypaska koko komppania edessä. Mä teen näistä ihan erikseen joskus video. Mut hei, mitä inttimuistoja sulla on? Pistä kommenttia tohon alas, niitä on kiva sit siitä kaikkien lukea. Ja tällä viikolla tulee vielä toinen video, ja se on nyt sitten se video, jossa mut tatuoidaan.